No niin, ja sitten mennään maalaten, eli näin. Oho, kato. Hanskakin hävisi käestä ja pahitekin vaihtui. No joo, mutta me viime yönä tämän tosiaan maalasin, sekoitin sen loppuun maalin, mitä mulla oli. Siitä tuli noin vähän reilu 6 desilitraa. Ja maalasin tosiaan, tuolla oli, sisäpuolella oli vielä yksi kohta, se hitsauskohta oli maalaamatta. Ja nyt se on pohjamaalissaan niin tavallaan joka paikka, mihin me menisin tätä RM40 laittaakin. Toki sillä voi olla vielä jotakin paikkaa, mihin sitä pitäisi laittaa, mutta mulla sitä maalia ei enää ole, niin täytyy nyt sitten katsoa, että mitä niiden kanssa sitten tekee. Ja nyt siinä on maalia niin paljon, että maalin vähyyttä ei voi ainakaan syyttää, jos se alkaa ruostumaan. Eli minä ensiksi maalasin hirveän varovaisesti kaikki nämä kohdat, mihin mä olin laittanut seam sealeria, että sitä varmasti riittää sitä maalia, niin loppujen lopuksi mulla oli sillä, että en tiedä, että mihin minä laitan sitä maalia enää, kun sitä oli niin paljon. Ja sen takia täällä nyt on tämmöisiä rumia kohtiakin, mutta aivan sama massan minä siihen nyt kuitenkin laitan päälle, koska tuli niin paljon kommentteja sieltä katsojapuoleltakin, että kannattaa siihen massa laittaa. Jos sillä nyt talvella meinaa ajaa, niin kyllähän se tietenkin ihan hyvä on se massa siellä olemassa. Osa on kysellyt sitä, että mitä minä laitoin tuohon seam sealeriksi, niin se oli tosiaan sitä Sikaflexin 221, ja ainakin tämän RM40 se kesti tämä Sikaflexi aivan hyvin, eli ei tämä niin mihinkään lähtenyt täältä sulamaan tai mitään. Ilmeisesti jollakin on ollut ongelmia, kun on laittanut siihen maaleja, niin on alkanut sulamaan nuo seam sealerit, tai no voiko sitä nyt kutsua seam sealeriksi sitten, jos se sullaa sieltä pois. Mutta tässä on niin paljon aikaa vierähtänyt siitä, kun minä olen tämän purkanut, niin minä nyt en osaa sanoa, että mitä kohtia minä voisin nyt massata siitä. Tietenkin tämmöiset kaikki, mihinkä etuapurunkokin esimerkiksi tulee kiinni, niin nämähän on pakko jättää massavappaaksi, nämä kiinnityskohdat. Mutta minä ajan nyt tehdä sillä lailla, että minä haen ne kamppeet tuosta varastosta ja käytän niitä tavallaan sillä sovittelen paikalleen kaikkia, mitä tähän pohjaan tulee kiinni, että minä tiedän tavallaan teipata ne, vähintään teipata ne umpeen ne paikat, mihinkä sitä massaa ei nyt sitten saa mennä. Ja tällä kertaa veitään tätä Dinitrolin 410 UV:tä, mulla oli jäänyt tätä tuonne edellisestä kerrasta vissiin jostakin, niin tämä on periaatteessa samaa kampetta kuin tuo Sikan 221 minun mielestä. No niin, kokkelepa, kun joku sanoo, että pensselillä pystyisi kommentoida, että pystyisi vettää paremmaksi nämä sauvat, niin katsotaan, tuleeko tästä nyt. Vanha kova pensseli. Kyllähän se vaan toimii. Täällähän oli vähän pölyä lattialla, mutta tuskinpa tuo nyt hirveästi haittaa, että on aika tarttuvaa tavaraa, niin päälle tuonne pikkupöly, mikä täälläkin oli. Ei hirveästi ole merkitystä sillä. Ui. Se taisi olla viimeinen. Tuo sauma olisi vielä tuosta, mutta tuo tarvitsee imuria vähän, niin täytyy ottaa imuri tuosta ja imuree pois tuo hiekka, niin sen jälkeen se pitäisi olla sitten siinä. Ja mistä tuo hiekka on tullut enää tänne, koska ei sitä silloin enää ollut, kun tätä maalasit tätä lattia, niin on silloin jo imurannut kaikki hiekat pois. Mutta näköjään sitä vielä on tuolla jossain koteloissa olemassa. Ja miksi me tämän otin pois, niin täällähän oli ruostetta, kuten minä arvasin, niin se piti tuo ruoste saada pois tuolta. No ei nyt sentään
perimmäinen syyhän tämän poistamiseen on se, että me halusin ottaa tämän niin nätisti pois täältä, että tämän voi joskus, jos semmoinen hulluus sattuu, että se pitää käyttää, niin saa sen käytettyä tuohon uudestaan. Mutta syy on tosiaan se, että me haluan tämän vahvistimen jotenkin tänne laitettua. Ja minun täytyy tähän nyt tehdä jonkunlainen levy, mihin me saan taas tämän sitten istutettua kiinni. Mutta me varmaan hitsaan tänne joku pienet ruuvit tai joku, että me saan sen sitten nätisti sen levyyn tavallaan tuohon sitten kiinni. Mutta täällä oli muutama ruostepaikkakin, mitä me en ollut huomannut ollenkaan, että tuolla ja täälläkin on ihan oikea ruostepaikka ja tuollakin taitaa olla vielä yksi. Mutta me alan tämän koko kotelo nyt sitten sillä RM40 melko varmasti. Mutta ei siinä, tää alkaa hiomaan nyt. Oho! Jaha, katsopa täältä on jäänyt maalaamattakin tuolta. Tämä vielä käydä tämäkin vissiin läpi sitten, että saa vielä... Jos joutuu vielä maalaamaan, niin luulin, että mä olin maalannut jo kaikki. Vielä piti kertaalleen maalata. No, siinä nyt ei ole väliä, mutta miksi me laitan tätä paikalleen, tai käytän paikalleen, niin nyt vähän suojaan tästä näitä, tai piirrän näitä, että mitä minun pitää suojata. Niin kuin minä näkyy, mä oon täältäkin suojannut jo osa paikoista, mihin sitä massaa tai kiveiskumassa ei tarvitse mennä nyt sitten. Niin. Täytyy piirrellä tähänkin jäljet, että tietää mistä sitä ei tunne massaa sitten niihin. Siihen johonkin jättää. Näitähän voi sitten tarkkoa, jos tuntuu jossakin vaiheessa. Noin. Tosta menee tonne ja tosta ei ole mitään merkitystä. Ei ole tuollakaan enää mitään merkitystä. No niin, ja me on Dinitrolin ML nyt tunkenut näihin reikiin tänne, mihinkä ei mahu tuo minun massaruiskun 10 millin pää. Mie en jaksalakaan enää näitä porraamaan uudestaan ja maalaamaan, niin mie nyt laitoin tätä. En tiedä, joku sillä varmaan sanoo, että ei missään nimessä saisi laittaa tätä, mutta en tiedä, että miksi näitä sitten tehdään näitä tuotteita, jos niitä ei kukaan käytä mihinkään koskaan eikä niillä mitään tee. Mutta me kävin nyt kaikki nämä paikat täältä läpi ja me yritän sitten tunkea vielä tuolla sillä 10 millin päällä sitä. Ostin itse asiassa sikaan kävityvaksia, mitä voi käyttää hammasreikiinkin. Niillä voi paikata hampaitakin sitten. Niin jos on oikein kipiäksi päässyt leuka, niin sitä voi laittaa. Mutta pitää olla semmoista vahaamaista, en tiedä, en ole koskaan käyttänyt enkä tiedä yhtään minkälaista se on, mutta pitäisi olla kotelosuojaa. En tiedä, onko se enäämpikin niin tuonne ovien koteloihin ja muihin tarkoitettu, mutta tällä nyt ole hirveästi merkitystä tässä näissä hommissa. Että mihinkä sitä tai mihin se on tarkoitettu, kun jos se nyt vähän se sitä ruostumista estää, niin se riittää meikäläiselle. Se on aika hyvä siinä. Perkele, kun tarttuu käsi.
Hanskoillahan ei tehdä sitten yhtään mitään tässä teippaushommassa. Se on ihan fakta. Elikkä olikohan se niinku tosta asti? Ja ole niin justiisa. Ei ole niin justiisassa. Ja voi sitten käydä nämä vielä kolikoli-pulloa läpi. Sitten siinä vaiheessa, kun on kasattu, niin nämä pääsee tavallaan laittaa joka paikkaan sitä massaa sitten, jos sitä nyt jää laittamatta johonkin. Mulla on kiveiskumassaa tuolla yksi semmonen pullo, niin voi sillä vaikka käydä sitten nämä kohdat läpi täältä, mitkä jäi suojaan. Niin ja sitten naapurin MacGyveri antoi mulle hyvää vinkin näitteen suojaamista, enkä kannata alkaa teippaamaan, kun mulla on täällä letkun pätkää, niin lapsastaan letkusta palanen ja pannaan siihen, niin ei tarvitse alkaa teippaa. En tiedä kuinka hyvin toimii, mutta luultavasti sinne nyt ei sitä massaa sitten mene. Iskä? Näin se. Tällä se käyttää. Mutta meipä suojailen nämä jutut ja varmaan sitten pitää alkaa suojaamaan tätä talliakin vähän sen, kun alkaa tuota massaa ruiskuttaa. Ja luultavasti me joudun tuonnekin tuon reijät ja kaikki muukin suojaamaan. Mutta ei siinä. Semmoiset paikat tuosta pohjasta, mihinkä alustamassaa nyt ei tarvitse mennä, niin pitäisi olla suojattuna. Ja voihan siellä olla semmoisia paikkoja, jotka on jäänyt vahingossa, että minä en ole huomannut laittaa sinne sitä, mutta sitten tuskaillaan jälkeenkäsin, että miksi menin tekemään sillä, että en kattonut kaikkia läpi. Mutta minä tosiaan ostin Sikan tätä alustamassaa, Sika Guardi 6060. Minä luulin, että tämä pitäisi olla ihan hyvää ainetta, koska tämä nyt on pelkästään ammattikäyttöön tarkoitettua. Ainakin jokainen etiketti sanoo ja ohjeet sanoo, että vain ammattilaisten käyttöön. Mutta minä nyt ajattelin amatöörinä silti tätä koittaa tähän pohjaan laittaa. Ja hommasin vain 2 purkkia. Sitten kun katsoin tätä, niin tämähän on sillä, että tätä menee 0,6 litraa 4. Niin 2 purkkia ei millään riitä tähän, jos tällä tekee vajaan 2 neliötä tällä purkilla. Ja tässä nyt on kuitenkin, jos laskee, että se on 3 kertaa 2,5, näin karkeasti, niin mitä sitä tulee? 7 neliötäkö? 3 kertaa, no 7,5 neliötä. Niin varmaan pitää pari purkkia ostaa vielä lisätä tästä. Mutta se nyt ei ole niin kauhean merkittävä asia nyt tässä, vaikka mulla nyt liian vähän onkin. Mä voin tätä aloittaa kuitenkin tekemään jo. Mä teen sen sauman johonkin tuohon. Mä aloitan tästä peräosasta ja teen sen sauman johonkin tuohon sitten sillä nätisti, että jos tuntuu, että se loppuu ihan kaikin kesken. Mutta eipä siinä, katsotaan. Mä nyt varmaan tehdään väärillä aineilla ja väärällä tavalla tämän, mutta tehenpä nyt kuitenkin. Ja luulen, että tämä nyt on parempi kuin, että jättää se sitten kuitenkaan tuolla niin pelkälle epoksille. Kaipa se vähän sillä suojaa ja kenties vähän noita ääniäkin sitten eristää tuolta pohjasta. Mutta ei siinä mielellä, tätä ruiskimaan ja tämähän pitäisi olla sillä, että minun ei tarvitse hirveästi tältä suojalla mitään, koska tässä lukee, että haze free, eli sumuu vapaasti tätä pitäisi pystyä laittamaan, niin katsotaan nyt kuinka sotkuisa tämä talli sitten on tämän jälkeen, kun minä en ole täältä suojannut paljon mitään. No lattialle minä laitoin ylimääräisen suojan vielä tämän muovin päälle, mikä tässä oli. Mutta minä laitan tähän kameran kuvaamaan, niin katsotaan mitä tästä tulee. Sitten se, että kuinka paljon tämä haisee, niin mitään käryä. Jaha.
Korvat huutaa Hoosiannaa ja käry on ihan hirveä. Täytyy varmaan panna earit seuraavalla kerralla, kun alkaa ruiskuttelemaan niin korviin. Mutta nyt siinä on 2 purkkia sitä, minä laitoin sitä nyt joka paikkaan tavallaan mistä tulen laittamaankin. Sitä tuli ihan tasainen kerros. Kerrosvahvuuttahan minä en tiedä, että tuliko tarpeeksi. Esimerkiksi tuossakin niin ei ehkä ole tarpeeksi, mutta se nyt on mitä on ja minä luulen, että se ehkä riittääkin jopa tähän. Mulla on kiveenisku massaa tuossa, niin me varmaan ehkä sitä sitten tungen paikkailen sillä nuo muutamat kohdat, mitkä on ehkä jäi pikkusen vajaaksi. Tähän pitäisi olla semmoinen mittari, mikrometri tai mikä se, millä se mitataan tuo kerrosvahvuus, että se on tarpeeksi, mutta mie luulen, että sitä on sen verran siinä, että se suojaa kuitenkin tuon epoksin tuosta, mikä siinä on alla nyt. Niin. Ja tästä otin teipin pois, niin sitä tietenkään siihen kameraan paljon näe, mutta tai ehkä sen kameraan näkee paremminkin jopa kuin paljalla silmällä, että paljonko siinä sitä kerrosvahvuutta on nyt. Mutta täytyy nyt alkaa seuraavaksi vielä laittaa sitä kiveiskumassa nuo kotelot ja tuolta eestä kanssa sitten. Sillä lailla nyt olisi maalattu tai laitettu kiveiskumassa tähän näin ja tämä oli tämmöistä aika paksua ja tuli kovaksi. Nyt on siis seuraava päivä jo sitä maalauksesta. Minä laitoin sitä niin tavallaan tähän alueelle. En nyt tiedä kuinka paljon sitä olisi täytynyt laittaa tuonne käsi. Sitten koska tämä oli näin tämmöistä karkeata, niin minä tämän helman maalasin nyt aamulla tuolla Dinitrolin sillä paukkupullo tällä värillä, kun tällä kiveiskumassalla tai mitä tämä nyt on. Tämä on parempaa, kun tämä ei ole niin tuommoista niin sanottua paksua tavaraa. En tiedä, onko tuo hyvää vai huonoa, mutta varmaan se jonkun mielestä on ihan paskaa taas, mutta tämä nyt ei niin hirveästi tarvitse edes mitään suojaa, kunhan se nyt vähän se on, koska tähän tulee se muovi helma vielä päälle. Mä nyt halusin varmistaa, että siinä kuitenkin on jotakin siellä, että jos sinne nyt vaikka sinne helman väliin vähän menee jotakin hiekkaa ja muuta väliin, niin se ei ole heti raapimassa epoksia sieltä pois. Ja tämä pohja, niin tuskin tässä tarpeeksi on tätä massaa päällä, koska jos laskee, että 0,64, eikö yhteen neliöön meni 0,6 litraa ja mulla 2 litraa oli, niin tässä todellakin on enääpikö, mitä sitä pitäisi tulla, eli 1,2 ja 2,4 neliötä. Eli no tässä voi olla, että tässä on ehkä neliö, tuossa on toinen neliö ja täällä on 3. neliö. Tässä varmaan olisiko 4 neliötä kuitenkin olemassa pinta-alaa, mihinkä massaa pitää laittaa ainakin. Joten sitä on niin tavallaan puoli paksuutta siitä, mitä sillä oikeasti olisi tehnyt. Mutta mie luulen, että se on ihan ok, ja tuotahan voi vielä lisätä nyt, ja sitten jos tuntuu, niin me voi vaikka purkin ostaa lisää ja katsoa sitten, kun tuo kuivaa kunnolla. Se ei ole vielä ihan täysin kuivaa kuitenkaan. Mutta tämä oli tämmönen. Mie alan nyt kääntelemään autoa tässä ja maalaamaan konehuonetta seuraavaksi, mutta se on sitten seuraavalla videolla. Eipä siinä muuta kuin katsellaan seuraavalla kerralla sitten. Morjens!